Hei, nyt tossa. Noni, mä katsotaan sieltä vähän tuli. Mikä tää 2x, 4x, onks toi scope? I don't fucking know. Voisko se olla? Ehkä. Okei, mä otan 4x Razor, mä en tiedä mikä se on. Mutta ainakin Razor mä näen tosi pitkälle. Razor on tota SMG, se ampuu ihan hullu lujaa. Okei, no sit mä en halua, kun mun silmät vittu räjähtää. Musta tuntuu, että mun pitää laittaa valot tänne mun kämppään. Ehkä vähän liian intense. Massa muistaa silloin, kun mä ammuisin vitu SMGL. Kaikki vaan muuttu vitu valoshowksi. Voisi ottaa sen uudestaan. Ota Shotgun Razor. Tehdään näin. Onko massa? Tai... Pystytkö mä kattoo asetuksia tässä? Mä uskallan panna eski. En mä usko, että sä pystyt kattoo niitä asetuksia enää koskaan. Okei, okay, no niin. Massa käynnistä. Okei. Okay. Ota vähän, mun pelillä on ongelmia. Ota vähän, mä en tiedä, mistä käynnistä. Onko tässä friendly fire? On. Nyt ensimmäinen asia, mitä Piki kokeili tässä pelissä. Ampu mua haulikolla point blank ja mä vaan räjähdin kappaleiksi. Mulla kävi ihan sama mielessä. Mä ajattelin, että ehkä mä kysyn ennen kuin mä ammun. Mistä vaihtaa asetta? Älä paina kolmosta. Mitä tapahtui kolmosesta? Eikö niissä vaihtaa näitä ruutuja? Ai niin. Mistä se vaihtaa asetta? Friendly? No really? En mä muista enää. Miten tää avasi ove? Sä juoksit sitä päin. Ei, silloin se viimeksi toimi, kun mä äsken tein. Älä juokse mua päin. Right mouse. Press right mouse button, okei. Okay. Kuka teistä on vihreä? Piki. Saatteko te selville, miten vaihtuu ase? En. Piki selvitti sen jotenkin muistaakseni. Joko Piki tai Marus, jompikumpi kun selvitti sen jotenkin viimeksi, mutta... Joo, minkä? Et miten tässä vitus pelissä vaihtuu ase? What? Sä oot tota... Piki jumis siellä. Miten ne? Siellä tuli tämmönen. Mä laitoin sen. Aha, okei. Okay. No vittu, mä ei se aseen vaihtaminen nyt mitenkään vaikeeta ollut. Se oli jostain rullasta varmaan tai jotain. Ei rulla, ei tee mitään. Numerot vaihtaa. No se oli muistaakseni joku ihan joku ihme näppää, mitä se... Ah! Tabi. Oh. Kuka ikinä ampukaa se mölli musta irti, niin kiitos. Minä varmaan. Massa on punainen tavoitteminen. Okei, ruvetaanpas ampumaan täällä äsken. Se on ihan hullu toi ase. Toi oli se ase, mitä mä käytin siihen. Ai saatana, Big Kings! Ai vittu, mä kuolin sun takia, vitu homo! Tässä on niin vittu nopea toi. Mä ammuin sen aseella. Mä löin mua, ihan mun ruutu vaan kääntiin yhtäkkiä ympäri. Ja sitten mun hallu veti 180 astetta vittu ympäri. Mitä?! Oh cool, we all died. Koko. Mä en edes nähny mitään. Meidän piki ehditys pavnaa. Siinä pitää joku 26 sekuntia, kun sä kuolit sit Klavo. Et spawnannut. Joo, tässä pystyy spawnaahan ikuisesti niin kauan, kun vaan tota... teammates ei oo hengissä. Hagentoffs. Mitä? Tää kuulostaa kivalta tää ase. David Hagentoft. Onko tässä jossain taskulamppunappi? Ei. Se on päällä, kunnes sun patterit loppuu. Se oli määrä sun gripe tässä pelissä, että sitä ei voi laittaa pois. Me lataa jotain datakoreja tästä. Joo, niitä, se on se meidän main mission. Meidän täytyy niitä löytää joku 5000. Täällä on sit kans tota sentry-turretteja seinillä, jota sä voit laittaa päälle silleen, että sä veit siihen viereen klikkaatio. Ja sun täytyy pysyä lähellä niitä ihmeen kompuuttereita samalla, kun ne tekee sitä juttuja, jos sä lähdet pois, niin se vaan lopettaa se lataamisen. Ja.
No niin, tälle shotgun hyvä, että mä oon osannut sun. Paljon, mistäs tässä näkee HP:t? En tiedä HP:stä, mutta sulla on panokset tuolla vasemmalla. Joo, mä tiiän, mä näen ne. Sun panokset on sun HP. Mun lukee tossa assist, kun mä tähtään. Mä tiedän, mitä se meinaa. Päin niin, jota sieltä vittu datakore markkeri. 20 metriä. Ääni R on tota... Ainakin mulla on infraredi. Seitsemän metriä datakoreelle. This can only end well. No tähän näin. Tässä näin. Okei, hyvä. Mun ruutuako sykkii vihollisia lähellä. Mä laittelen täällä näitä sentry gunneja päälle. Mä laittelen joku 4 vai 5 nyt jo. Mappi. Saatiin mappi. Ai niin, ja tosiaan kun sä kerännyt datakoreja, niin sä saat upgradeja, mutta jos sä kuolet, niin sä menetät sun upgradeit. Joo, mä oon saanut jotain ihme upgradeja. Mä kerken lukea, kun ne menee niin nopsaan. Oh fuck, mulla on. Oh fuck sake. Are you okay? Mulla on homona. Mitä vois sanoa, että onko kaikki okei, okay, koska en muun muassa näe eteenpäin. Laita infraredi päälle ja yritä ampua siinä eteenpäin. Ei oo näin kuin 10 datakorea. Ei mulla on infraredia. Piki! Joo, näitä vihollisia alkaa tulee ihan homona siinä vaiheessa, kun meillä on datakoret lähellä finito. Joo, mä en ole löytänyt yhtään. Aaaa, mikä help! Mä en kerennyt. I was consumed by the beasts. Hei, Marsolta tuli joku vieras. Eikö hetkinen, tuo oli... Oliko se on massaa? Ei, eggia. Mäkin kattoin ensin mun eggiäni, mutta ei se, se ei ollut se. Marsu vieras, se pitää haistaa. Mä kyllä tykkään tästä, kun kukaan ei ollut mun kimpus vielä. Niin, ole hyvä vaan. Mä oikeesti luulin, että se on joku bugi, kun tää saa kyllä ruutu alkaa tärisee ja pärisee ihan vitusti jossain vaiheessa, mutta se vaan johtuu siitä, että viholliset tulee lähelle. Täällä on kyllä aika paljon turretteja tää yhdellä alueella. Mä laitan täällä kaikki päälle sieltä. Niin jos sä sanoit siitä, mutta mä en nähnyt missään vaiheessa niitä. There are quite a few. Okei, mä menen kohti korea. Oh no. Oh no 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 no. Joo, äkkiä ehtikää. Rekää! En mä löysi. Miksi? Mä ehdin kuolla. Mä olin sen vieras, mutta mä kävelin sit ohi. Nyt on heti kun mä kuolin, niin valot menee takaisin päälle. Joo, ei mitään. Reinforcement arrive in now. Massa siis. Jep. Kauheesti alta. Kiitti, hei. Se on hyvä, kun tulee tulee koko ajan. Oh, somebody's dying. Mä sulin. Heatherwolf. Mä pidin teitä, teiltä niitä vihollisia pois nyt on koko ajan, et... Niin mitä mahoin, F-stä mahoin. Pitäis mennä infravision, eikä me? R. Ah, okei, okay, never mind. Mulla menee myös Moses scrollista. Koittakaas ampua se kanssa. Joo ei. Tai nyt lavulla on toi 50% ja se näkee enemmän kautta merkki vähemmän. Mis toi? I'm all rearm complete. Okei. Okay. Mä olin ihan datakore... Siis mä ehdin justiinsa kävelee datakoren kohdalle viimeks, kun se saatana sähkökatkos tuli.
Pitäisikö ottaa joku kerta haasteena pelaa tossa vitun nelosruudus? Mä yleensä laitan sen silloin, kun mä oon kuollut, niin mennään vähän paremmin, mitä te teette. Se on ihan hyvä. Tää, siis ei toi niinku paha. Ihan hyvin toteutettu tolleen toi. N spectating mode. Tässä pelaa yhdellä ruudulla. Mikä? Apunen sohtori. No, sorry. Sä kävelit mun eteen. Joo, breakeri. Ei! Oh, this is bad. Mä en tiedä, missä on yksi breakeri, mutta se on oven toisella puolella. No ihan jees, jos sä pääset... Niin, sitä ovea tietenkään saa auki, koska sähkö tommit. Joo, mä löysin toisen. Okei, hyvä. Ah, vittu! Vihollinen oli ihan mun vieressä heti, kun sähkö tuli päälle. Mulla on preferred gender none. Minut pitää kutsua hän. Minua pitää kutsua hen. Minä koskaan. Munin. No mitä vittu, jotain lentäviä aivootuksia, apua! Nää on uusia. Eiks näin ne, mitkä hakeutuu suhun kiinni? Niin. Ihmekin datakore. Joo, mä oon kahden datakoren luon, kolmen datakoren luon. Mä yritän pitää tätä datakorea, kun nää vitun paskia sit yrittää syödä mut ikuisuuteen. Ei oo enää monta kuin 7. Odotan vaan, kun päästään sinne viimeisen luo sitten, kun meillä on yksi enää jäljellä, niin noit vihollisia tulee joku 1000 miljoonaa siinä yhdessä kohdassa. Mä oon nähnyt vaan yhden vihollisen. Mitä vittua? Miten sä oot selvinnyt niistä näin hyvin? Sä lähdet aina kävelee poispäin, kun sun ruutu alkaa sykkii. Mä oon tappanut kirjallisesti kaikki viholliset. Mitä klavun sitten ois voinut tulla edes. Mä oon ollut ihan toisella puolella tätä mappia apat koko ajan. Luulis, et niitä spawnais tänne. Okei, okay, okay, nyt täältä rupee tulla porukka. Okei, okay. Mä pitän lähestyä. Se on kartta, kätevä. Datakore olis aika jebin. Ai, jossain lähellä tässä pitäisi olla. Mä rupesin reparaa itteni tällä vitun laitteella, niin se aloitti 2%. Huh. Kuin lähellä kuolemaa sä oot ollut. Miten vitun sä oot selvinny yleensäkin 2%? Se oli about yhtä lähellä kuin se sun vitun isäkki siinä, kun se... Tun... Monsteri hyppäs mua kohti 200 kilometriä tunnissa. Oliko toi joku vitun näkymätön otus? Vittun lampu. Good work. Ole oma! Me pois. Mä oon, sais tota... Onko siellä datakore? Mut mä en pysty laittamaan sitä sentrikania yksinään, kun tässä tulee niin paljon monstereita. Me voidaan tulla sun luo, päästään sinne asti. Oh! Okei, okay, no nyt mä kuolin. Hän niin sanoo muuten, että taas sitten livennetään koko paskaa. I don't know. Hei, Pikikin on kuollut. Maassa. Jep. Itse asiassa Pikki on ainut, joka on hengis. Pikki, pysy hengis 8 sekuntia. Luotei. Pysy hengis, Pikkiks! Ei! Pikki, miksi sä oot paska? Kato taas nyt vittu, kuinka monta vitun paskaa mä tapoin tuolla näin. Niin ja tosiaan hei vaan randomiksi nyt, kun tuli puheeksi. Vittu 50. 18. Enemmän kuin teillä vittu yhteensä. Big Kingsin outcome oli Astro Creep. Meidän klavu oltiin Space Beast. Se oli se lentävä apina. Okei. Okay. Onko no, mä pakko vaihtaa tota mun vitun? Mä haluan sen Razorin pois. Tai sitten en, kun mennä mitin peliin. Oh, mä luulin, että kun mä klikkaan... Vittu, mulla oli vaihtoehtona vaan launch mission tai quit mesta, niin... Sori. Ai vittu! Hop. Kumpiko?
Mä oon vielä täällä sisällä. Hei, kuka sä... Miks Piki sä ammuit mua noin lujaa? Tossa on ampua mua hiljapa. Mennään yhdessä. Mikä saatana abominaatio tämä on? Tää on Space Beast Terror Fright. Tuo hyvä, kun se näyttää sun... tota... Eikö niin, jos sulta on mennyt hajalla se lamppu? Mä rupesin miettimään, että se on hyvä, kun se näyttää sun striimisiä vitu pimmeältä. Joo, eikö... Sitten kun sulla menee rikki tää sun ihme pukus, niin noi vitu hoodie ja kaikki muutkin hajoaa ihan totaalisesti. Tää on harvittu, että meni noin nopeesti alkuun se rikki. Heels have eyes. Not for long. My eyes kun ammutti. Sen takia tää striimin nimi on Epilepsy Warning, ei vittu. Tota... Kannattaa käyttää shotguni tai tätä, mikä mulla. Tää on ihan hyvä itseasiassa tää hammer. Mä en kyllä tiedä, mitä tää 2x meinas oikeesti. En mäkään vittu tiedä. Mikä se hammer on? Se on tämmönen, se ampuu tämmösen tuplashotin, basically. Tää oiskohan sitten 4x. Ai niin joo, tietysti! Se on montako shottia se ampuu kerralla. Oh fucking course, me ollaan näin tyhmiä. Ei vittu, mulla on tää ase, joka nimessä on 2x. Sitten mulla on taas kaikki kamat paikkana. Mikä mä laitan tää turretti? Joo, iso mölli. Devoured by the Xenomorphs. Hetkinen. Fuck, mä menen tän turretin alle hetkeksi aikaa, mä menen ottaa mun pizzaa uunista. I hope not to die. Mä voin olla tässä sun lähellä hetken aikaa. Hetkonen, menikö me breakeri justiin? Ei. Missä sä lähden datakorea oikein? On se vissi sit täällä. Tuntuu, että mun pitää reparaa itteni. Jos mulla löytyy nyt safe laserpeinen hommi, niin ne kestää ikuisesti. Kaikki vittu syö, kun täältä tulee näin niin paljon. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck! Oh, mä kuolin. Se on toki vaihtanut asetta. Miten helvetissä te selvisitte tosta? Ei helvetti, mä kuolin äsken, sä kuolit äsken, Klavu kuoli just äsken. Ja silti me ollaan tässä. En mä oo siellä. Ei, mut siis meidän Piki. Or some... Oh no. 20 metriä. Voisin kokeilla toista asetta ensi kerran. Oh vittu, mä ees halu olla sun lähellä, kun sä ammut tolla. Tätä kokeilla reisuri. Hyvin rentoutuva kokemus. Mutta kokeilla breakeri. Mä yritän etsiä sitä, mutta kaikki on pimeätä ja ikävää. Vai se silloin, kun mä ammu. Silloin kaikki on kirkasta ja ikävää. Hyvä, kun mä saan sun striimistä noin vitu välähykset samalla, kun mä saan omasta näytettä. Voi vittu, mä pääsen etenee yhtään. Aha. Kuolin taas. Mä en tiedä mikä mut tappaa, mutta... Mä tuun, tässä oli Vikings. Ääääää! Mikä takana? Mä vaan painan liipasen siihen pisteeseen asti, kun se on muuten miten sitten spannaa.
ja nyt me oltiin molemmat tässä. Sun hahmos on ikuisessa huudossa. Ja sunkin. Kato mun pylly. Noin säs. Kiitos. Hyvä piirsi. Mä saan sen tolta... kadun jäbältä. Okei. Mä en halua huolestuttaa sua mitenkään, mutta meidän takana tulee vihollisia, joten... Mä meen breakerille. Mä juoksen vittu suoraan sinne. Oh fuck, oliko se tossa? Missä se on? Tossa. Nice. Tässä on pari aika juttusi, oli siinä turret. Okei, okay. Datakore. Tässä jossain lähellä. Tässä nyt. Aaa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 a
Ah, the true space beast terror fright experience. Aurora Ahonen. Kuulostaa suomalaiselta vittu Tinder-influencerilta. Sanoks vielä mikä se oli? Aurora Ahonen, kun hahmo myy. Aurora Ahonen. Jeesus, ammu se! Hän kuoli. Tää vittu datakore on. Hablo left baba bubba. Toimiko tässä sama breakeri? Toimii. Et arvaa kuka ikinä kuoli. Älä ammu mua. Ui saatana. Siinä oli siellä joka puolella. Ammu se! Mä ammun pimeyteen. Mä todennäköisesti osun siitä samalla suhulla. Okei, nyt vasta. Okei, no, mun täytyy dispendää tää. Jep. Okei. Saanko mä rifle ja hammer X4? Yes, I can. Connecting to party. Connecting to party. Se ei edisty mihinkään. Pin 3DS enteret the bub bub beb. Miksei massaa pois? Koittakaa. Joo, mä pääsin. Se toimi näköjään heti, kun mä pistin sen privatilta pois ja takaisin. Heti, kun mä laitoin private party, no, niitä ilmestyitte siihen. Sitten mä laitoin sulla takaisin päälle. Massahaama nimi, Tim Winters. Major Winters. Van Schengelia ja neet. Ei massaa, ota Razor. Mä mikä? Ota Razori. Ja Razori tekee aika huonot tuotteet, nykyään ei kannata. Oletko sitä valmiita? En. No en mäkään. Are you ready? Mä otin tällä kertaa 4X:n, niin... Nyt näkee tosi kauas. Mä jään tähän näitä, on ihan turvallinen, my safe space. Turvallinen avaruus. Laitoinko sä siihen laserit eteen? Joo.
kohta mä aletaan vaan huutaa, että pikki avaa ne laaseri! Olen ihan tyytyväinen ilmakin. Mutta se on vaan... Nää paskeihin rikko ton katon ja tulee tuolta. Voisko tässä mitenkään hitsaa näitä saakeli kattoja ummeaa? Mistä? Mä otin datakoreja sitten varreja. Siinä ei ollu yhä ainutta vihollista. Uus oli friendly. Ei älä ammu takas! Hii! Saanko Marsuja syötyä? Joo. Tuukse? Joo. Au. Mun lampu meni rikki, vitu homma. Jätkä rikko mun lampu. Lampu. Hetkinen, tapoinko mä teijät? Tapoit. No. Mitä helvettiä? How do you not know? Mamma vaan piki. Nyt tota... Pitäisikö me ei mennä silleen, että Mars pääsee? Onko Marsulla peli käynnissä? Mars olisi tulossa. Sä ainakin sano äsken, että jo. Oh! Okei, Pickings. Tää on... Suicide. Murder. Suicide. Let's do each other. Ai. Jos sä muuten ammut siihen laserseinään, niin sä ammut ittees. Tai siis se kimmottaa. Frelfire, Frentlfire. Vau, vaan tappo meijät. Koko ajan. Sit kun teillä on se connecting to me päällä, niin... Connecting to party. Connecting to party. Missä on Marsu Tintukarti? Minä on hetki. Ahaa, Renneli! Mä jotenkin nautin tästä ihmeen mainmenu musiikin tästä ihmeen. Pam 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 pam. Marsa on joku Schwarzeneggerin tytäl. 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 Tytäleni. Mä melkein purin mun kieltä samaan aikaan kun olin lausumassa asioita. Pitronio, Adelina! Sulla on joku vitu pastakastike. Pelkkää Adelinaa. Enemmänkin kuin Adelinaa. Pelkkää Adelinaa, enemmän petrolia. Mä tykkään siitä, kun mun pastakastikeessa on mahdollisimman paljon petrolia. Mm. Mä tein sitä Hammer X2 ja Hammer 4X. Oh voi. Hetkinen, meneeköhän niiden panokset samasta vitun panospoolista? Ei kai. Kaikki aseiden panokset menee samasta aseiden panospoolista. Ai. Sen takia... Haulikko on paha käyttää, kun se vie joku 20 panosta kerrallaan, kun se ampuu. Toi takana olevan hahmon ilme on, kun se näkee valtavan peliksen. Sen täytyy klavu tykkäs.
Oletteko lukenut chattia ollenkaan? No, mistä sä meinasit paremmin tuonne äsken? Ei vaan, siis tota, mas. Kyllähän mä sitä luin. Nyt se puhutaan eri chatista. Tämä peli crashas ja mä en voinut sulkea sitä. Ja kun mä avasin task managerin, niin se meni siihen ruutuun, missä se peli oli. Ah yes, the classic. Jep. Joten mun piti näppäimistöllä navigoida siellä vitu task managerissa ja sulkea se sitä kautta. Tätä ei vissiin saa sit full screeniin tätä peliä tuohon. Saa. Alt ent. Siitä se crashas mulle. Se crashaa ekan kerran ainoastaan. Vittu, me ollaan old sake, kerrotaan täällä, että miten tämä tieto on. Vittu Giglades. Nyt on jollakin nimimerkki. Ihan vittu Gigladesu. Giglades. Mitä vittu, Marsu pääsi joidaan mun privaattipartyyn, mutta Biggie ja Klavu joutuu... Se on private first class. Pitäks munkin hakee pizzaa, että sun perseeseen menee nyt peliin? Okei, okay, otetaan valmiit puoleen. Mennään. Hyvä. Perkele mun... Tarina jäi kesken. Jatka sitä sit chapter kakkoses. En mä muista enää. Me kuollaan niin nopee, et sä et unohda sitä. Lululul kekä. Pystyspä heittää granaatit. Mitäs ne nappulat nyt taas, miten ne toimii? Tää pist... Ei, älä mua ammu! Tämähän jos käsi ei uskomattomaan nopeesti. Tää pist vaihtaa asetta. Right click ja vaan on ovet jenneet. Ei kai tässä muuta oo. Aika lailla. Numeronäppäimistä vaihtaa. Sitä ihmeen. Viev mode. Minun luonani sykkii hyvin paljon. Mikä te ihmeen rumpu soolo, mikä nyt yhtäkkiä kuuluu? Tämä luka. Ingested buites vuoro. Isoja möllejä. Avu menee jonnekin homobaariin ja huutaa tolleen. Isoja möllejä. Mitä tää saakelin kore nyt menee taas? Hei, mä kuolin. Mä oon oppinut sulkeen näitä ovia peräsäni. Sit kun tulee tota katkos, niin sit sä et pääse pitää liikkuu mihinkään. No se. Onneksi Marsu on ihminen, joka ei harboraa vihaa ketään muita kohtaan. Kosua. Only you. Kukas punainen oli? Tossa. Sä näet sen liven väristä mielle. Eikö mulla oli toi toinen modi päällä? Siinäkin mun mielestä näkyy väri. Aseen väri. Uudin väristä. Vittu tässä on paljon näitä save-seiniä. Save seini. Niin, nyt laser hommi. Jaa. Oh man, laptop.
viikottelua, kun mä näin sun BNT-kasvot. Motion! Motion! I am feeling many emotions. One of them is death. Wait. What is the emotion of death? Minusta tuntuu kuolleelta. Massa hirttää itseä, on silleen, että aina veri emotion. Tosi outoa, kun mä näen massa kuvassa, että sillä on kauhean kahteen, että se menee mun. Ei kuulu missä mitään ääntä. Ihan täydellä. Hei! Painon pintoon! Saatana! Se vittu sulki oveen, kun mä kotiin avata sitä. Mä yritin avaa sitä ja sä suljit sitä koko ajan. Vittu, se on supika. Aaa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 a
Mietin ihan legitsin, et miksei tää vittu ovi aukee. Niin olin minäkin. Onks tää niinku tän pelin versio siitä, kun se niinku tuut jotain ihmistä vastaan ovi aukoo sieltä kumpikin väistätte kukin ihan samalle puolelle? Ei oo tästä. Au! Vitto! Sä teistä apu siihen vitun laserseinää. No minä kun tuon laittoi sen päälle, kun sieltä tuli möllejä. Nyt me ollaan very safe. Olisit tappanut mieltä ennen puoleen vaan sille yhden shotilla. Tää on kyllä ihan, tää on mun safe space. Ei kyllä tästä kauheasti halua lähteä minnekään. Lavu ei. Tässä on breaker, päätä vai sitten. Mistä tämä tuli? Oh, turretti nopsa. Tapois sut samalla. Oli hieno näköistä, kun Mölli kävi pikkiksi niska ja Klavu vaan pistää pikkiksi matalaksi. It's better this way. Siis Christ, täällä on paljon ruumiita, mitä vittua? Tänne tuli pubiin liittyy joku latinalainen herkupoika, pankaa kus ante omnia. Siis täällä on näin paljon vihollisia. Oi vittu, ja mä en näe mitään. Oota. Mä oon ihan just siinä breakerin luona. Tää on niin typerää, että täällä niinku... Hui saatana! Turretti ampui mua. Niin, se ampuu vihollisia, mutta jos menet turretti eteen, se ampuu sinut. Mi? Ei vittu saatana, vittu mä pelastuin, perkelee. Mä katsoin, että Pinkings kuoli mun takana, mä käännyin laittaa seinää kiinni ja... Vittu. Jossakin mun selästä tuli porukka. Vittu maailman vaikein nimis kirjoittaa tai sanoa vittu. Mikä vittu Sorsa Hoxha. Vanha kunnon Sorsa Hoxien sukua. Okei, mikä tää kuulänti on? Se on se asia, mitä mitä helvettiä? Mistä se? Se vaan ilmestyi jostain. Ei minkäänlaista varoitusta. Vittu saatana! Tähän vitun mahdotonta oikeesti. Mitä vittua? Mä pysyy yllättävän kauan hengissä vielä tossa. Meidän pitäis vaan mennä niinku yhtenä rivinä siihen saatana ja ampuu vaan menemään. No vaan tää, mutta kun ei lopu ikinä, se siinä onkin ongelma. Nyt vaan tulee ja tulee. Pistä myös mulle niin nopeesti, niin... Ota meillä on noita. Siis mulla toi. Disable coolants, 4. Aa, 4. Tässä on myös se, että kun te ammutte, niin te vittu osutte toisiin ne siinä samalla. Mä tuun Marsunkaan. Mulla oli kaikki paskana ja ihan parkkuudessa. Vittu! Näen mitä. Stups. Mä katson selusta. Älä
avun lemmoa, se oli ehkä sama nimi. Heinän tarvitsen. Vittu, ei tonne lähelle pääse mitenkään. Ei pääsekään. Täällä olisi yksi turretti, minkä saisi tohon pistettiin. Se on vissiin pitää vaihdeta silleen, että pistät niitä turretteja vähän jätellä päälle aina. Ei, mistä tää tuli vittu saatana? Mä pääsin, mä olin 10 metrin pääs siitä. Tuossa on turretti tuossa. Vittu! Ei, mä olin sen vieressä! Kuin lähellä oli vieressä? Siis niinku kirjaimet... 2 metriä. En mä tiedä, olisiko sit käynyt mitään, jos olisit vaan hipasu siihen. Kohon täytyy vielä loudaa se. Niin, mut jos mä olisin... Loudaa se johonkin ehkä. Kun jos sä meet tästä alkukohdasta ulos, ja sit sä yrität tulla takaisinpäin, niin tässä lukee disable coolants first. Eli me oltais päästy vittu itseasiassa täältä sen jälkeen. Voi olla. No, täytyis downloada taas Detekyre. Hetken, mitä? Pitäis laittaa kunnon säännöt chattiin feed suomalaiset kasinopelaajat, eli vain seuraaja chat ja korealainen sääntö no friendship. What? Jep. Hi. No friendship. Hyvästi pikkiks. Epidemi on per. Onko se on suhti pisee? Kun mä kuolin perkeen. Älä ammu. Tu takana! Auta. Jatka vaan juokse. Eteenpäin juokse nyt. Auta. Mä vittu normaali ja aggressiivisempi. Kuka suututtani? Lassa, mitä menit sanomaan? Mä sanoin, että niiden äiti näytti palaneelta muovipussilta. Jää. Vittu, miksi tää nyt saatana lataa tätä paskaa? Haluaisin vain seisoa nurkassa. Ja olla kuolematta sinne samalla. Sääntö, ettei saa puhua mistään muusta kuin pelin kontentista, ja saa jutella chatissa ainoastaan jos seuraa. Ei saa ystävystyä muiden katsojien kanssa, koska se vie huomioon striimaajasta. Siis miksi vitus mä ikinä laittaisin tällaisia sääntöjä mun chattiin? Niitä kuulostaa ihan vitun apinalta. Se hetkinen, kuka on mitä sääntöjä tehnyt? Puhelinlautalainen. Aa, siisti. Jään vähän veittää. Silloin varmaan ihan vitu hauska striimi. Mä tiedän, että siis Vanisu tuolla puhuu jostakin korealaisten striimaajien säännöistä, ettei saa puhua toisten, tai ystävystyä toisten chattiläisten kanssa, koska se vie huomioon striimaajasta silleen, Jesus fucking Christ. Korealaista, okei, okay, cool. Kuulostaa aika vitu kehitysvammaiselta. Ette puhu siellä keskenään, ne keskitytte vain minuun! Hauskanpito ei ole sallittu. On ihan vitun laitonta. Keskitytte vaan minuun, Spunkmeier Matteo. Mikä? Spunkmeier Matteo! Mitä nää huudot on, mitä täältä kuuluu? Mikä vitun huudot? Kuinka hallusinaatio, jossa sä olet? Ei, kun täältä kuuluu! Oh, ei vittu! Jos te pystyt... Niin joo, itse asiassa nyt mä tiedän mistä sä puhut, koska mäkin jossain vaiheessa löysin huoneen, missä kuuluu semmosia vitu huutoi. Sit siinä menee se mulla oli niin paljon kaikkea siistiä ja mä löysin uuden datakoreen. Mulla oli, kun mä en ollut kuollut vielä kertaakaan, niin mulla oli kaikki ne upgradeit niistä datakoreista. Minä siinä ampussa. Ei vittu. Mä kuuntelen sitä örimörriä. Hetkinen, miksi sä juoksit täältä, kun täällä on datakore? Koska mulla oli ainakin... Tää on just se datakore, mihin mä kuolin. Vittu. Mä kävelin jonkun datakoreen ohi, joka oli pimeänä.
oli kyllä niin persepaskaa taas tää koko homma. Napsaa nappaan tän tästä näin. Oh shit, breakeri! Täysin. Hyvä. Jesus! Löytyykö sekin sieltä? Mulla on kaksi tältä koraa tässä mun vieressä. Näet molempia. Pikki, miten sä vaan seisot siinä? Eikö ihan sä otit datakoneen? Mä tein pikkis vaan seisoskelee täällä käytävällä. Mä just äsken sanoin. Hiljaa. Mulla on kaks datakoneen mun vieressä, mä otan näit. Ja kun mä otan mistä kivan näköinen seinä. No en mä tiedä, jos mä olisin tämmöisessä paikassa, missä kaikki on pelkkää kuolemaa, niin ehkä mäkin olisin vaan silleen, että kiva värinen seinä. Kiva värinen seinä, tätä. Kiva värinen setä. Ei vittu, mä kuolin ton takia. Kiva värinen setä tuli. Henni kuoli. Kuinka vittu sopiva nimi? Ei saatana. Täällä on suomalaisia nimiä aina välillä. Nice. What the fuck? Mikä vitun? Ai jumalauta. Kuka heitti flashbangia? Vitu runkka. Noniin, älkää nyt tulko sieltä. Flashbang, eh? Okei, nyt pitää disablea kuulantteja. Tarvii helaa vittu. Onko tämä kuulantti? Onko tämä kuulantti? Mä odotin vain, että instantly pickings kuoli. On. Tämä on joku reaktori, jonka mä avaan. Vittu. Kaikki mä odotan. Kaikki on rikki! Onks nää kuulantit? Siellä on, onks se varsin keltainen? Hetkonen, onks tää se Tsernobyl? Tää oli mun mielestä semmonen korjausmesta. Siinä tässä. Yks kuulantti. Ei. Mulla on kaikki kuulantit. Ei, tässä! Löysin se! Ei! Trickeri! Tun. Ei, älä viitti! Se spawnas mun yläpuolelle! Vittu tää peli on anaalista. Mitä parempi peli saa? Ne tulee semmosista saakeliine johtoreijistä, mitä siellä katossa on. Mulla tuli lukea tänne Mars Left Book. En mä oo mitään liivannu. Sun kuva on okay, mä ovi auki vittu, tässä on vihollinen. Airlock! Äkkiä takaisin alkuun. Oh shit. Reactor detonation in fucking 20 seconds. Mulla on pieni matka sinne. Lataisiks te kaikki ne vitu breaker, nai ne paskat joo vai? Joo, mä ladattiin ne kaikki paskat ja... Ei jumalauta! Kaikki kuulantit otettu vielä pois. Koska mä oon niin vittu leet. Vai vittu, ne oli vihollisi. Mä katsoin, miksi vittu katos on jumis niin. Joo, vittu, väärä suunta. Joskaa pois, joskaa. Ollaan kaikki täällä. Sä vittu laserikin. Eikö, mä en oo siellä vielä. Oo. Oh. Te kaikki tuijotatte seinää täällä mulla. Sulla on vissi... Niin mä sanoin, että Marsun lehtä bubu lukee tuolla. No kun mulla ei lue mitään tommosta. Mun pelin mukaan mä oon vielä siellä. Ok, kiva. Mistä pitusta mun pitäis päästä sinne? Tämä klamu peliä, kun se vetää tuon kauheet vitun sprinttiin. Laita pikki nelonen päälle. Mä en löyä sitä. Mulla ei enää mappia, kun mä otan... Pikki, sä vitu homo! Mä kattelin vaan kun klamu juoksetelee tuonoon ja Pikkiks on työntänyt mut ulos täältä. Sä oot, ei Marsu tuli tänne! Congratulations! Ei, mä löysin oikein suunnan! Ei! Mission failed. Ei, koska klamu... Vittu, se olisi ollut kaunista, jos Massa olisi jäänyt siihen ulkopuolelle. Vittu, mä kattelin, kun klamu juoksenteli tuolla, no niin Piki oli hiljaa työntänyt mut saatana ovesta pihalle ja jättänyt sinne ja laittanut oven kiinni. Vittu, runku. Mä en kuollut kertaakaan ton aikana. Ei vittu! Niin, sulla ei ole tietenkään ollut karttaakaan. Eiku, oliko sulla kartta? Mä just kun otin damakea silleen siinä lopussa, että mä kadotin se karta, joka vitutti.
Mä tein osittain se turretti taas tein damakee. Mä käyn ihan nopee hakee alhaalta. Kun toi se vesipullon, niin voitte diilailla eteenpäin itteeni sieltä. Mä oon teidän safe plani täällä spawnissa, josta kaikki delaatte. Tulen ihan kohta. Ens kerralla kun tekee ton, niin vittu vois sanoa, että on vähän aikaa etsi sitä reittiä. Ei mitään semmosia. Se on every man for himself, paitsi että me muut jäädään odottaa sua ja kuollaan. Niin. Ei, mistä tää on? Mikä vittu musiikki tästä lähti? Nyt se katos. Musiikki yleensä pick-uppaa silloin, kun monstereita alkaa tulee. Tää on ensimmäinen kerta, kun mulla ikinä on musiikkia tässä! Aina kun sulla on se niin pienellä. Ei, mulla on... Tää on aika kovalla nyt. Ei mulla tässä oo pienellä ollut musiikki mun mielestä. Ei mulla, mä vaan ikinä kuullu mitään musiikkia. Täällä on tää hyvä. Tää peli toimii. Tai sit ei. Mitä vittua tapahtuu? Miks... Joku flashasi. Ei, just kun mä löysin datakore, perkele! No fuck, mulle ei tota... tähtäintä. Oh no. Okei, datakore löydät! Ääääää! Mä niin kyrkätään tehtyä kaikki asiat. Ei nyt vielä. Mun nyt kun meni mainitteen, niin todennäköisesti. Tää on ihan ok asia tää hammeri. Kuulantit on tosi nätisti sit toista ihan vierekkiä sieltä. Mä sain vaihdettua aseen. Pistetä. Ei ku... Niinku loadouti. Aa, se täytyy tehdä siellä hubissa. No, kuollut. Fuck. Eshe akurt. Kuka se mun edessä? Minä. Kuka sä luulet olevas? Mä olen minä. Mitä sä haluut multa? Vittu pikkuu. Sä vaan räjähdit. Mä olin tappamassa siellä. Sieltä oli yksi huonekohta, josta tuli jatkuvasti niitä, niin mä sinne istuin ovella ja tapoin niitä. Se on kyllä ihan hyvä strätsi, että sä teet sitä, koska... Se estää niitä ihmeen laumoja pääsemässä sielläkään. Niin, no sen takia mä sitä teen. Repairing my eleven. Selven. My eleven asshole. Joo, se hiila. What does your eleven asshole see, Legolas? Ei vittu, mä voi hiilaa tosta, kun Marsu söi kaikki helajuiset sieltä. Satana, yritit työntää mut pois siitä, niin tullut. Kaikki helajuiset. Elämän oh fuck, nyt tulee mones suunta! Not good! Come on! Päästäkää mut sen vittu luo. Mennään mitään! Mitä tapahtuu? Anteeksi nyt, mitä vittua tässä äsken tapahtuu? Joo, mä kuolin. Niin vitu vittu. Siis... Tää peli vaan tekee silleen, että sä et voi päästä johonkin tiettyihin noihin.
Siis mä vaan menin niinku permafläsyihin tossa äsken ja mä en oo niinku tehty yhtään mitään. Mä vaan kuolin. Mä laitan turret sieltä päälle pikin. Joo, no, mä en juo sieltä kuulin. Ei, se oli ihan just ja just siinä. No, vartti. Menikö sähköt niinku joksikin saakeli millisekunniks äsken? No kun mä olin breakerin vieressä, niin mä sain pistetty ne heti päälle. Sain yhden datakoren tämmöisestä helvetin jukasta paikasta. Nice. Joo, tässä on mun eestä datakore ollut vaikka kuukakauan, mutta kun ei siihen pääse. Ei noin lopeta spafnaamista missään vaiheessa. We're coming to help. Mitä sille turretille vittu tapahtuu? Ei vittu, mä menin ton reijän alta! Kattokaa joku mun selkää. Oh, tossa turretis meni ammat. Kiva. Mä äsken teit tavoin just niin tolleen samalla tavalla, että mä olin ottanut tätä takoa, jos mä vaan ampuin eteenpäin. No mä ainakin sain se. Otin vaan ihan vitusti damakeen. Niin sä sait sen? Joo. No pikku paskat hyppäs koko ajan vaan mun näytölle, ja mä vaan ammuin suoraan eteenpäin. Niin fuck. Oh no. Mä pääsen breakerille, Pikku paska on tosi hyvä, jos sä käytät normi riflejä tai mitään muuta nopeita, kun ne kuolee mihin tahansa yhteen luotiin. Oh, nyt loppupanokset. Oliks täällä? Ei tietenkään. Mä tässä alussa. Olisiko se ihan legit strätti, et silloin kun ne kuulantit ottaa, niin tappas vaan itsensä 26 sekuntia spawnaan alkuun. Ja sit siinä se vitu minuutti 30 siihen, että... Niin, mutta sit jos kaikki tappaa itsensä, nyt lefeilet. Niin, mut kato, yksi jää henkiin. Tai niin, olettaen, että se yksi selviää loppuun asti. No mahdollisesti vaikka kaksi. Ja sit ne kaksi tappaa itsensä ja sit jos siellä olisi. Possibly. Ei nyt kuitenkaan silleen, että vittu kaikki neljä tappaa samaan aikaan itse vittu. Jesus! Se olisi just semmoista hessuilua, mitä mä odottaisin meiltä. No se. Mie! Okei, 13 metriä. Joo, ei tonne ei pääse, tonne ei mitenkään pääse. Räjähdin! Ei tuo oo mitenkään vittu mahdollista. Tonne minne mä olin menossa, niin se on vittu puoli mahdotonta. Nekin varmaan sais predattua noin viholliset menee useampaan suuntaan, jos tota menis kahdesta eri suunnasta siihen paikkaan. Oikealta tulee ja vasemmalta tulee heti. Mä voin juosta oikealle, jos te pääsette. Joo, en mä nähny mitään. Toi on oikeesti ihan hullu paikka. Pääseekö sinne mitään muuta kautta? Mä koitin, että jos siellä olisi ollut joku ovi, että olisi saanut suljettua. Aa, totta. Se on hyvä, kun me kuoltiin niin tasan yhtä aikaa, meillä kaikilla on sama toi countdown. Jep. Siis se on aina sama. Se on kaikilla sama. Ei teidän tarvitse kuolla samaan aikaan. Se, vaikka te kuolisitte eri aikaa, niin kaikki spawnaa samaan aikaan. Breakeri. Tiri titi tiri didi breakeri. Siellä Samsterit suomessa ei kai ollut. Tää hajos taas käsi. Se oli ihan sama rytmi ja ihan sama vittu tavoite. Niin oli. Onko se turretti hajonnut? Oo. Oo. Taas breakeri. Onneksi niitä on jo raa 5 metrin välein tää. Tuo lovi, tuo lovi, tuo lovi! Oh. Ei! Pois, pois!
Hei! Ne hyppää vaan! Hyppää pois. Niin paskaa tää peli välillä oikeesti. Kun et sä voi niinku porukallakaan tehdä mitään. Sit siellä on ne satana hyppivät, mitkä hyppää sun kimppuun niinku jostain kilometrin päästä, niin sit sä et... Mä joudun disbandaan ton partyin, että voi vaihtaa ton loadoutin. Connecting to party. Connecting to party. Katsotaas vai taas. Mä en tosta hammerissa välittynyt, mä otan mieluummin rifle ja shotguni. Tuo hammeri, niin se vittu one-shottailee 4x:nä niitä aika hyvin. Se on helpompi katon nähdä, jos sä vaan ammut siihen kohtaan. Pankaakkus Ante Omnia. Jonkun nimi. Siitähän mä sanoin. Voi pulla ei löytänyt tietää kenenkään peniksi. Herbert Iliana. Sun haamusnimi vai? Eiku klavuhahmo tätä on. Mun nimi on Erik Payman. Eiku mä oon Herbert. Joo mä oon Herbert. No niin. Mä oon juutalainen. Pitääks mun nyt äänellä sen tyyli? Ai That was some weird ass racism right there. Niinku rasistisia asioita, mitä Mikis on sanonut varmaan. Ja silleen niinku vie silleen oudolla tavalla rasistisin asia, että sä oot vaan silleen, is this a stereotype? Ne on kaikki saa piirrytyissä, kun semmonen vitun nörttiä, joka saa kaikki virukset, ja ne aina silleen, ai saa kaikki virukset! Mitä? Rasistista siitä tekee se, ei se, että Pikkins olisi sanonut se vitsillä, vaan kun mä uskon, että Pikkins oli täysin tosissaan, kun se sanoi ton, niin se on, sen takia se on ihan vitun rasistista. Täällä on vittu kaksi tämmöstä saakeli. Mitä liian? Kakkaa. Turret on ihan vitusti tää. Yhden pikkualueella. Tykkää siitä, että se turret muun muassa tästä pikkiksi selkeä tuon hetken aikaa. Neljä datakorea vierekkäin. Näyttä vas. Näin, mä menen katsoa näitä. Menkää. Tuolla ovella oli just 800 pelaa, että räjähti välissä. Taas pikin tältä korjusta jälppi vähän. No, kiitos. Take it. Ei! Fuck! Mä lähdin nyt pois, kun se oli 98%. Pelistä tulee vaan paha mieli. Mä ampun tähän ryörin pierelle. Onks se pikin kohta valmis? Mulla on tässä vielä kolme. Voidaanko me lukita tää huone silleen, että me ei ikinä päästä tänne? Ja ne ei pääse pois täältä. Mä en ainakaan näe mitään ovia. Tän jälkeen kun mä saan tästä huoneesta viimeisen, niin meille jää enää kolme datakorea. Yhden. Ai. Oho. Kaa vittu marsu. Hups. Hei, tuon kartasta näkyy nyt noin hela mestat sun muut. Paitsi ei. Miten niin? Ääni marsu. Spiki, tää on hela. Mä en tiedä, missä oot. Eikö sä näe kartasta? Joku on muun muassa ihan vitu. Tässä näin. Vittuun... Oh no. Just kun mä pääsin tähän näin. Missä on breakeri, voi vittu? Mä oon kohta breakerilla on. Etkö ne? Tossa. Saanko sä hiilat toi mikin? No.
muun muassa kun on sähkö pois, niin ei saa käydä. Joo, joo, mutta siis niinku... Oletan, että et kuollu. Voipuulla löysi tiensä maassa penikseen. Se on kun sä löysit tiesi tuon. Hei, katso Pikki, tää on tämmönen karttahuone. Datacore on enää yksi. Datacore on enää yksi, se on tuolla mun suunnan. Vittu, tää oli huvittava näköistä. Mä hieno näköinen, kun mä kuulen vaan, kun Pikki huutaa, että juoksee tosta oven ohitti ja sieltä tulee monstereita sen perässä. Ei vittu hyvän näköistä. Et... Ei. Tosi huono. Kiitos. Yksi kore. Joo, mä oon jos, se on jossain täällä mun lähellä. Okei. Okay. Täällä. Okay, joo, se on täällä. Eteenpäin, mä oon täällä sit. Mulla on viimeinen datakore tässä. Sä sanoit, että sulla on viimeinen datakore tässä, mutta sulla on 50 metriä sinne päin. Eikö hetkinen, Marso on sininen. Ai, sorry. Niin, mitä vittua? Nyt kuulantit. Kuulantit on, nää mä löysin, mä oon kuulantien vieressä. Ihan vitu cool ant. Mä saan nää ehkä kaikki ite laitettua tästä näin. Okei, okay, klavu, lähdetään ehtii tietämme tonne vitun. Ihan vaan sen takia, kun tota... Tässä on turretti, ja sit nää on niinku tää 4 databoxia tässä vierekkäin. Jos menee 10 sekuntia per tämmöses. Mä varmaan tapaan itteni. Heippa! Ehkä pääsen sit sinne alkuun. Hei, Rovi! Mä otan 3 näistä, kun... Aa, ootteks te siinä ihan vieressä? Joo. Aa, joo, tää on Erlukki. Mut hetkone, jos sä laitat ne... Niin siinä... täytyy vasta tänne. No, mä joko kykenen juokse sinne, tai sit mä kuolen matkalle, et jompikumpi. Mä voin tulla varmistaa. Se on ihan Pikki kuolee. Kuolema, Pikki tulee sieltä niin klamuapu käytävän päästä päähän. Okei, okay, se on nyt. Okei. Okay. Lähden täältä kai. No never mind. Se ei mun tarvikaan tulla ottaa saa tuu toisesta suunnasta. Sulla ei oo pitkä matka edes. Nyt tää toi easy. Tää on eikö vittu triplaasti helpommin kuin muilla kerralla. Älä koita edes tehdä sitä. Nyt mä oon sit sisälle. Kenepä kyllä tai paskaa käy. Nice. Fuck. Mission successful. Mä en tehnyt mitään. Pikki sai joku toisen megamerki. Lance Corbola. Corporal Ebin. No ensimmäinen vitu successful. Suks. Ees. Tätä on kyllä tosi surkea katsoa, että kuinka monta on tappanut ne tossa. 9. Okei, katsotaan, mitä tätä pystyy laittaa. Ei vittu. Tää pystyy vittu itse valittamaan kaikki saatana kartat sun muun. Teet yhden suoran käytävän, jossa kaikki datakoneet on vieläkin. Pistät... sille, ettei ole yhtään sentreä ja... Pelkästään laserovia. Mä tykkään siitä, että me ollaan pelattu näköjään tätä peliä koko ajan hardilla. Sitten me ollaan hyvin. Tästä on kaakus Ante Omni ja sanot chattiin. Tästä on. Jos I myself an Aldarin private lobby. Kannattais me hommata ystäviä. Vittu. Et sä nyt vois sanoa sillä eri kielellä. Tää on vitu rude. Se oli toi sit hardista ylöspäin oli ainoastaan hard plus ja insane. Onks insane se missä me tapetaan toisemme? I've gone insane! Ai. Sammut itteensä. Ammui vai? Onks mulla teidän selissä tommoset kivat merkit nyt? Niin on. Onks mullakin kiva merkki minun selässäni? Ei, sulla ei ole mitään siinä. Se unohti vittu teipata mun selkää.
minun näkökulmasta. Unohti teipata mun selä. Se menee 2,5 sekuntia massa ampumaan yhden kerran silleen, että mun hudi menee paskaksi. Ja sitten siihen loppui mun lansikorporaali. Mun on pakko mennä repeeraa itteni heti tähän alkuun, kiitti. Niin aivan tietysti. Kun aina kun tää hahmo kuolee, niin sitähän me menetetään se ränkki. Niin. Well, that's... mä en usko, että sun mahdollista oikeesti olla mikä ihmeen supergenraali. Et se, mut toisaalta, kun eiks ne upgradeit, niin ne sinnehän säilyy tietysti sit, vai? Joo. Aivan. No hyvä, että mä kuolin ihan vitun monta kertaa viime kerralla, niin mä en saanut yhtään mitään. Niin joo, sä olit se, jolla ei ollut mitään. Siinä on tyyli joku yksi. Jep. Miks täällä on vaan tyhjä huone? Ja sillä olisi aikaisemmin semmosen, että siellä avasi vaan ovi ja sit siinä oli mitään sen takana. Vastakaan se, ettei kukaan tuu vittu mun selkään, voi paska. Tää inframisio on kyllä ihan kamala. Ei! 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 Tulossa. Pol. No niin, mulla on tää aimbotti. What? Ei massisti. Mitä vittu? Täällä on kaksi. Sit viime pelistä. Ei! Täällä on kaksi semmoista vitun paskaa. Mitä? Missä ei massisti, se on päällä. Ei never mind, kun kuoli. Ei, kun se on vaan automaattisesti. Hyvästi vaan se korporal. Jep, samaa mulla on mullekin meni. Tää mun hahmo nyt. Täällä oli kaksi semmoista... Whatever the fuck. Tavallaan se voisi olla mahdollista päästä johonkin majoriin, jos sä istut tuolla alussa koko ajan. Ja sit jos menee päin vittua, sä lähet pelistä. Ja mä tiedän, että säilyttääkö se sun hahmo, jos sä kuittaa tolle. Pitääkö sun aina saatella sun haamo loppumetreille? No, cool. Missä on breakeri? Täällä. Täällä. Siellä. Tossa. Siinä kauan mennyt, että me menetettiin kaikki. Mä en oo vielä kuullut. Tää on Skiffy, Warhammer-like shooter ja Dark Souls. What? Kysy sanonko mille? Erinäköiset asiat ovat erinäköisiä Dark Souls. Aivan. Aivan niin, jos ne on vaikeita siis. Tää on tämmönen avaruussotapeli ja Dark Souls. Hello. Niin, se on kun Dark Souls, se on mahdollista satana. Riimaa itse asiassa se ei oo. Älä tuu työntää mua. Tee jotain hyödyllistä. Älä tuuppaa. Onko sä käytävä minnekään, kun mulle ei oo toita vitun karttaa tai mitään? No se on harmillista. Mulla on vittu kolme alokasta täällä. Ai... Alikersantti klavun kanssa silleen. Klavu siellä. Klavu siellä istuu fatstackia sen päällä. Pau breakeri. Vittu, että toi on järkyttävä ääni. Mitä vittua? Vittu mahdoton oikeesti. Ei vittu saatana pillu! Holy shit, täällä on porukkaa! Ei se siis vittu auta, että sä meet niinku kavereiden kanssa, koska täs niitä tulee niin paljon sit aina vaan kerralla. Että sä joko ammut sun kaverista tai sitten tota... kuolette vaan yks kerralla. Ja Mars, me ollaan veljiksi. Mitä? Me ollaan molemmat hiksei. Oi vittu, me tullaan kuolemaan, niin se on. Zack ja Chris. Mitä vittua? Mikä se meni veli? Mistä vi... Veli. Veli auta. Ito veli. Auta. Kauan ei näkyy kuningas. Mäkikunnas, Marsu.
Ehkä on punaista ja pimeetä ja kuolemaa. Heippä pysypöpö! Mä kalastasin boss. Miten meillä on vielä noin monta datakorea? Koska me ei ole selvitty vittu 20 sekuntia pidempälle. Pidempälle. Piippeli päälle. Tuntuu, että mä en pääse täältä. Mikään ei maistu niin hyvältä, kun sä muistat, että sulla on lonkeroa ja sit sä hyöräpäät seikalla sisään. It's like drink of the gods. Se tunne, kun sä muistat, että sulla on lonkerot ja se ensimmäisen kerran nuolaset sitä sun lonkeron päätä. Oh, yeah. Basically nuo äänet, ei marsu auta mua! Mitä vittua? Mistä toi tuli? Mistä vitusta se... Onko tuon nyt spawni pointti tuon datakoren päällä? Mun Stella Ballantina niin vaan räjähti. Eikö se datakore on tossa toisella puolella? Voi jimmi jammi. Hei, jammi, jammi, jummi, voisitko minä ottaa tätä jummi jammi? Ei kuollut. Klavu tekee tulos auttaa sua. Se vitun, tiedätkö se vitun, miksi me pelataan tätä, miksi me ei mennä vaan pelaa Interstellar Marinea, koska vittu siinä oli hyvä peli. Koska siinä on 4 pelaajaa moni peli. Homo. Koska se ei oo niin hauska kuin tää. Se ei oo skinny peli ja Dark Souls. Mä näen sen vitun. Mä kuulin, että skinny peli ja Dark Souls. Skinnerit saa tänään näitä. It's not the Dark Souls of Skin Games. Calling over here. Huh, mä sain just kaa. Mikä mulla oli? Callum Drake. Kuulos tähän joltain saa tänään Basketrillerin. Sä olit mitun Colin O'Neill. Mä olin Sofie Easterling. Oliko nyt Westerling? Stella Fark. Anja Cruz. Ei! Mä kuolen! Brett Cruz. Hei, meillä on veljekset taas. Tai sisarukset. Kota Forback. Joku otit heti vähän traumaa näköjään. Sinne meni meikäläisen kaikki 500 upgrade. Tervetuloa kerhoa vittu sitten. Täällä ei oo vittu veteraanien mitään helpotuksia saada tässä kerrossa. Toisin sanoen sä oot ihan vitun kuseessa. Vittu niitä on paljon! Mikä järki tossa on? Ei vittu saatana! Vittu Cruzin sisarukset meni siinä saatana. Anja ja Brett. Mitä... Joo. Ei tossa on mitään vitun järkeä. Mut itse asiassa musta tuntuu, että kun me pelataan hardilla, ei meidän kuuluis pelaa hardilla. Se on vaan silleen tiedäksä, että pelaat ensin normaalilla, hankit niitä upgradeja. No siis ne vaikeusasteet on easier, easier plus hard. Niin, no sit meidän pitäis pelaa jollain vitu easier plussalla tai jollain. Tiedätkö sä levuttaa tota hahmoa ja sen jälkeen vasta mennä pelaa hardilla, koska tää menee ilmiselvästi. Mä haluan pelaa insane, kun se tulee niitä vitu silmävihollisia ne insta. Mä varu takana. Varu takana. Mas. Mä kattelen meidän selusta. Siellä joku ammuskelee. Kuka vittu? Mitä? Joku ampu mua. Mun selän takana on vihollinen. Se ei ole minä. Passa auta. Oh, friendly, friendly, friendly. Ketä me ammuttiin? En mä tiiä. Koko vittu käytävä teidän perässä sinne ja sit kun mä pääsen teidän vierään, niin klavu ampuu. Ei mä kuulin! Paljon me tapaan noit. Se tunne olla vittu private vittu, kun joku saatana mosu tulee sieltä silleen, että pojat älkää jättäkö, ja sitten joku vittu klavu ampuu päähän kerrasta. Kuka tappaa vaan yhden? Ei vittu.
Mistä mä saan laitettua vaikutusta? Eikö niitä on varmaan ton viimeisin elämä? Se on aina se viimeisin elämä. Teammates killed 1. Tavoin negatiivista expaa siellä. Okei, nyt easier plussel. Eikö sä halua siellä kaikkein helpommalla? Jos tää vitu... Jos tää paska menee tämmöiseksi, niin mä lopetan välittömästi, mä en tykkää tästä yhtään. Tää ei ois hauskaa. It's fun today. No, se ei oo mitään hauskaa. Tää hauskaa ja nauraa tälle Marsuun. Marsu on aina, jolla alkoholi esille ja siltikään hauskaa. Niin Nyt ollaan jotenkin semiselvinä täällä näin, että Marsu vetää jotain lonkeroa. Ehkä se johtuu just siitä. Hetkinen, vaihdatko sitä vaikeusastetta nyt? Joo, tai nyt easier plus. Tomas Lahtinen, tule sieltä. Mitä Tomas Lahtinen? Miks te ootte kaikki siinä? Mä kato vaan. Opas hiljaista. Liian hiljaista. Tää easier plus on se, että tää on vihollisi. Muistaa me toisemme. Jesus Christ, tällä oksenna. Mä oon kuullut, kun klavu oksentaa ja se ei kuulosta tuolta. Ei niin. Se ei kuulu voikkimista. Se tunne, kun sä oksennat, mutta se tuntuu liian hyvältä. Ai! Mistä sieltä jää? Vittu, tää joku soljuvasti. Ai! Sen takia mä menen yleensä sille istumaan vessanpöntölle ja vaan nappaan kun ämpäri siihen, koska mä tiedän, että mä tuun laukeamaan, niin mä laukeen vaan vessanpönttöön. Mitä vittua? Jaaha. Jesus Christ. Niin joo. Okay. Ja oksena lavuari. Terveisin mustikka. Mun kaveri kerran kävi silleen, että se oli ihan järkyttävä skrapulas heräs aamulla, se asuvia porukoillaansa. Heräsi ihan järkyttävä skrapulas aamulla, meni krapulapaskalle. Ja sit samalla kun se istui siinä vessanpöytöllä, niin sit se vaan oli silleen suoraan sinne saatana lavuari. Sitten sit se yritti niinku krapulassa tunkea niitä saatana lihaklönttiknöllejä ja sieltä saatana lavuarista läpi. Kun se ei halunnut, että sen vanhemmat saa tietää. Mun ei onneksi tarvinnut vittu siivota sitä, kun mä en vittu muista siitä mitään. Mä löysin muuten sen vitun main koren tai mikä vittu onkaan, mikä pitää tuossa. Cool amp. Mä en ole löytänyt yhtään tyyppiä vielä. Tää on vähän niinku se meidän ensimmäinen rani. Se on kaikki mun luona tällä hetkellä. Lapu istuu perseellä jossain saatanan perällä. Mä otin kaikki vitun koreet. Ime mun. Kore. Kyrpää. Well, that is your core. No. Core, you are a kyrpä. Yes. Mitä se core tässä nyt oikein? Kolme korea. Kaikki on Saimaan rannalla. Visu Lahti. Korea. Kaikki Korea on saapunut. Etelä-Korea saapunut, eikö vittu Pohjois-Korea saapunut Saimaan rannalla. Korea. Kaikki on Saimaan rannalla. Korea. Täällä on minun luona, niin noin niin. 49 metriä on seuraavan datakoreen mun luo. Täällä minun luona datakorea on. Missä sä näet ees mun datakorea? Pikki ei voi hyvin se... siihen tausta. Okei, tossa joo, sori. Paljon vihollisia tarvitsen hyödyllistä apua. Voi tapaan näitä vihollisia. Toivon, kun me kaikki kolmoa pyöritään ympyrää täällä, ja sitten Pikisin ääni kuuluu sieltä taustalta, kun me puhutaan sen päälle, ja sieltä vaan, mä löysin datakoreen, ja täällä on paljon vihollisia autoja. Oliko sulla tehtykö virittämään nämä? Hei vittu. Täällä on paljon alieneita, auttakaa me sulatiin. Xenocontact. Älä ammu. Me sulatiin.
Vitu. Vitu. Mihin vitun suuntaan tässä pitää mennä, et sinne pääsee? Saatana. Ei, miksi laitat se? Mitä sä teet siinä? Nyt kuulee Anttei. Piki, sä teet kyllä aika epistä. Kuulee Anttei, nice. Kuulee Anttei ihan sama kuin tätä koreiset. Joo, mä oon näin kuulee Anttien luona tällä hetkellä. Oi. Such cool ass. Pois. Missä meidän escape route on? Täällä missä mä olen, jos te näette mua. Kumpu, mikä sä olet? Punainen. Mä voin jäädä odottaa tähän. Massa mitä jätkä lähtee sieltä enää pois, kun mä varsin otetaan näitä. Mä oon tässä markerina lähinnä. Herra Alokas siellä vielä, tota noin niin, markerina meille. Tulemme perässä. Kyllä on mun selän takaa! Siis buffnas mun päälle ja massa vaan katto siitä mun vierestä. Mä ammuin sitä mölliä, mutta mä en voinut sille mitään, kun sä aloit vaan pärisee siinä paikalla. Sä räjähdin kappaleeksi, kun se mölli oli jo kuollut. Vittu äkkiä. Reinforcement are not available nyt, kun te laitoitte ton. Eli mä en voi buffnaa, toisin sanoen. Mahtaa vituttaa alokas. Eli se pikisin tota stratsi ei toimisi joka tapauksessa. Ei! Mä pelastin kun siinä vaan. Massa. Miten meni näin niinku omas mielestäs? Betrayals, Jesus fucking Christ! Mä oon juonut se ovi vittu menee naamaa edessäkin. Sit mä vaan hakkaan siihen oveen, kun ne vittu repii mut kappaleeksi siihen Marsu ja Mikin vaan läpsä sen toisilleen, sä saat raha high-fivet ja ne vittu. Mä jäin vaan vittu lipun kanssa seisoo sinne oveen taakse. En pääs laittaa yhtä kiinni, se meni automaattisesti. Ei vittu helvetti. Lahkeen samas pääs. Private first classes. Lahtinen Thomas, mulla se on Lahtinen Karolain. Ja säkin oot Mackenzie Karolain. Karolain Thomas. Ei niin paljon differenceja, että se on mitään väliä. Nyt on Suomi siis perkele. Ai vittu, mua sattuu, kun mä nauroin. Nyt voidaan mennä insaneille. Me kaksi ollaan kuoltu, niin ei me tarvita mitään tommosia apuja. Okei, okay. Siinä vaan. Insane. Let's launch mission. Ei! Mä aistin jo sen. Lahtinen Thomas ja Mackenzie Harold, mikä vielä räjähtää. Kympis pitää nyt. Niinku vittu ei ihan voida lyö vetää, kun ei se ollu rahaa. Siin muuten tota... Siinä loppuruudu... Ignored! No kyl mä sen tiedän, tarvii mulle kertoa sitä, että mulle ei oo rahaa. Mut... siin vitu alkuruudus, tai ei siis loppuruudus, loki... Teammates killed ja scientist killed. Olette sinä mitään aivan scientist? No me ollaan kuultu sellasia vitu huutoi. Niin, mä mietin justiinsa sitä. Mut kun ei sinne päässy mitenkään. Mä olin siinä lähettyvillä. Mä vittu laitoin mun korvani siihen seinään vasten. Sit se sanoi, että motion jotain nearby tai jotain tällaista. Se huuta oli vaan silleen, motion nearby. Emotions nearby. And this emotion is there. Kyllä. Se on ainoa tunne, jonka mä tunnen. Kuolema.
vittu, että ne tulee äkäiseen. Vittu, nää on vihaisia otuksia. On. Mitkä ne tää hyvin mihinkään? Sininen boy. Mulla on se, että mä näen missä, mihin suuntaan mun pitäis niinku mennä. Mullakin. Mä tiedän, että mulla on pitkästi tässä hommoista. Vittu, täällä on paljon näitä tota korjauspaikkoja jenne. Motion detector, älä vittu saatana oikeestikko. Tässä on mä nyt märkeä homona näitä. Hmm? Tässä on homona vihollisia edestäpäin tulee siellä aika kätellä. Ei! Vittu saatana, onko tässä mitään meleetä? Perkele! Mut loppu panokset, se oli ainut syy, miksi mä kuolin äsken. Voi vittu. Oh fuck. Oh no. Thank you. Se oli nopee. Oh no. Jep, se on täällä suoraan edessä päin pitkin se, viko, se yksi datakor. Tai kaksi, varmaankin. Ai vittu, ai! Lahtinen Toomas ottaa nyt hitti. Tuo on Marsu takana päin tota repari juttu täällä itse asiassa. Ei, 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 mikki se auto! Mä ammuin sitä nyt silleen, ei tapahdu mitään kuin siihen. You betrayed me. you been straight me. Viimeinen datakore on mun lähellä. Mulla on sinne joku 30 metriä. Mä nyt tässä kävele. Kuolen ehkä matkalla. Viimeinen datakore on tässä 4 metriä. Tai itse asiassa 3 metriä. Joo. Vittu. Mun tässä saadaan ristokattua. Ristokattu. Eikö sulla näy kartas nyt keltasi? Oon mä täs vier, tähän vaspaa koko ajan porukka. Mitkä ne missä suunnassa se datakorea? Oh shit! Please don't! Tunnen sut mun pyllys. Oh, on täällä. Mä oon kuollut. Vittu, tää on enemmän tota sokkelu kuin ne muut. Mä en tiedä, vaikuttaako se insane siihen mitenkään. Kyllä mä pärjäsin ihan hyvin inseenillä. Niin, mutta siis niinku siihen sokkeloitumiseen. Varmaan. Se on varmaan just siis se, mitä se voi... Ja sitten noita spawnaamista. Aha, mä en nähnyt mitä. Mä en tiedä, kuka siinä mun eessä ampu. Vikings. Sä tapoit mut Vikings. Eikä tarkoituksella. Mitä vittu auto assisti homma. Mä yritän ampua tän kanssa, mutta tää nyt ei tunnu toimivan niin kuin mä haluaisin tätä. You killed me. I'm sorry, John. You killed me. Mä yritän vieläkin etsiä, et tietäni sinne datakoneelle, mutta kun mun vittu... Se on täältä vasemmalta, se kertoo sit ihan täältä reunasta. Perkele! Omaa reittiä on paljon turvallisempi, siellä on enemmän turretteja. Mä yritin poistaa ton yhden vihollis-spawnipointin olemassaolosta, koska siellä on yhden oven takana pelkästään spawnipointti. Mä en ehtinyt laittaa sitä ovea kiinni. Ovet menee tosi nopeet paskat.
Ei vittu, mä haamannu jo Billings. Aurora Billings. Tämä on jonkin sortin sign. Hei, mä löysin se huutajatyypi. What? Oh, mä pelastin se. Cool. Se on mun luona. Tuossa sinne vitun aloitusmestä. Joo. Defend me. Ei maassa. Mm. Mitä se vittu huitoo? Häplää sun selkä. Ei maassa. Ei maassa. Tukaan tommo safe space. Hylkää kokonaan klavu ja se escort missio. Kato tätä. Nice. Se jäät sinne niinku karkkiautomaattiin. Science yks. We have one science. Today science has won. It was the buildings. Punainen jäpä, massa. Puolustamaan. Why? Ei tarvi. Vaikka mä tiedän sen reitin sinne, mutta... Tuntuis buffnaamaan vähän päin vittua täältä. Onneksi mä en kävellyt 2 senttiä eteenpäin tuossa akelin nurkan taakse, kun sieltä tuli haulikopanoksia yhtäkkiä. Ai, kuka ampui mua haulikolla? Mä ampuin sen riflen vahinkossa, mun selän taakse tuli tota... Niin vittu silmiä. Vittu! Lopettakaa! Niinpäin 3 luotia ja 2 tapoja yhdet semmoset, mut... Okei, joo. Ja sinne ei pääse ihan niin helposti. Mä koitin vaan brute forcea itteni sinne. Mä sä saat pitää. Sullakin on niin vittu kirjailija, niin massako mikä voi olla milla meitä. Yksi vaihtoehto, toiset menee sieltä vasemmalta, toiset menee oikealta, jos ne jakautuu johonkin. Okei, molemmat puolella vasemmalla ja oikealta. Mitä? Tuosta päässä mihinkään. Mä ajattelin, että siitä olisi ollut oikoreitti. Pippeli! Kaksi pientä elefanttia marssi näin kohti kuolemaa. Kohti. Muistakaa mun viimeiset sanani. Pippeli! Kaunista. Avaruusaluksen käytävältä vaan kaiku yhtäkkiä kaukaisuudesta. Pippeli! Was consumed. Vittu! Mä ammuin sitä 5 kertaa. Miksi se kuolee? Marsu kuoli kyllä aika tasaiseen tahtiin. Marsulla ei tullut sitten ihmeen prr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 
datakorelle asti ja otin koko ajan semmoista pientä chippidamagea ja sit mä vaan kuolin sen datakoren luokse. Klavo, mikä toi sun sukunimi on? Missä mä näen oman nimeni? Se on ylhäällä. Athanasiadis. Eikö sen vittu osaa lukea? Mä näen puolet siitä. Se on vittu samanlaista kuin sanois mun oikea sukunimi suomalaiselle. Ja aina on onnistunut. Au, tracker damage. Ammuinko sä pikimoa? En mä ampunut yhtään luotia vielä.
Luulista hahmon olevan hieman motivoituneempi ampumaan silloin, kun saat vittu vihollisen alla. Se oli se, vihollisen alla. Niin. Silloin, kun se on se... Vittu, noin pikkuset on niin saatana ärsyttäviä. Ei tässä tuu vittu mitään, kun mulla on niin huono levu ja kun mennään Insaneille, niin me ei pystytä taistelemaan näitä paskiaisia vastaan millään. Me puuttuu yksi datakore. Joo, ja me tiedetään kaikille siis missä se on, mutta me ei päästä niiden luokse, että me ei vittu vaan kuollaan koko ajan. Mä en näe sinne enää, siellä ei ole mitään vittu valoja. Mä oon mun blindina sinne. Who has turned off light? Täällä on vaan kauheesti ruumiita. Musta tuntuu, että sä ansaitsit sen. Vittuko se pitää olla tommos saatana paikas? Lopeta. Mitä vitu hiihitys vie päälle? Tykkään noit vitu sähköovista kävellä toisen takana ja avaa sen just se, kun se on menossa. Neljä juuses. Neljä juusto. Juuses. Ei vittu maassa missä tapahtuu. Kuinka kauan sulla kesti tajuta se? No ei kauhean kauan. Se oli ehkä hieman sarkastinen. Se on hyvin sarkastinen. Ei, miksi sä tapoit? Why am I dead? What is the meaning of this? Hyvä, kun pääsee spawnista pois ja heti motion. Heti kun pääsee spawnista pois, niin se tunne tunteita. Tää on aika mielenkiintoinen katsoa tää ihmeen kartta, kun näkee nää viholliset täällä. Joo, katsoi sitä yhtä vitun kohtaa, kuinka paljon okay, siellä on. Tuleks mä pelistä pois? Et. Lukeeks siellä... Pickings left the boob alhaalla. Ei. Siellä sä juokset mun ruudulla ihan selkeästi vielä. Ah, kyllä mun lähti noi teidän kuvat pois, mut mä en saanut niitä takas. Nyt mä sain sen takas. Oh, pään päälle spawnus. Mikä näistä on datakore? Onks datakore tommonen violetti? Ei ku sininen. Ei ku jaas oo tuua, okei. Okay. Sinne ei pääse oikein muuten kuin kahta kautta ja toinen niistä on ihan hirvittävä. Se pitkä reitti vai? No, toiselta isolta käytävältä. Ei, breakeri nyt hajoo! Really? Tommoselta isolta käytävältä oikeelle ja heti oikeelle. Joo, mä tiiän. Siitä mä oon yrittänyt mennä. Joo, se toinen reitti, mikä sinne menee, niin se menee semmosen vitu kunnon enemy infestationin läpitte. Voiks käydä tappaa ne enemit? Toki joo. Se olisi ihan mahdollisuus. Harmi, että se on miten juoksunäppäintä. Sä juokset vaan silloin, kun sä saat jonkinnäköisen sydänhalvauksen. Se, mä tykkään siitä, kun sä saat sen sydänhalvauksen silleen, että sä oot kävelemässä eteenpäin ja sit sun eteen ilmestyy vihollinen, ja sit sä vaan juokset sen vihollisen naamaa yhtäkkiä hirveellä burstilla. Mä nautin siitä kans tosi paljon. Tää on ihan hyvä tyyli, mä pysyn tässä vasemmassa. Oi vittu, mun selkään tuli! Joo, mut loppu panokset. Mitä vittu? Klavun justana, jotain haidat. No, siinä oli justiinsa vieressä tota se Ristokki juttu.
mut kun meidän taakki spawnas. Toi oli ihan vittu disgusting näköinen toi kartta kohta tosta. Ai sä löysit kai se karttahuone. Joo. Sanoisin, että luovutetaan ja vaan vetää pari kertaa niin helpommilla ennen kuin me vittu mihinkään tämmöseen mennään. Tämä just mä oon koko ajan tässä sanonut, että ei se vittu mitään järkeä, kun emme tulla ikinä pääse tätä läpi tämmösellä. En jaksaks mitään ainakaan, kun on tää kertaa enää. Okei, mä otan oikeen reunan, otan vaan se. Nyt toivotaan, että meidän takaa ei tuu ketään. Oh, friendly. Peli crashes. Jep, sama. Mikä on tossa mullakin? Mitä vi... Eiköhän se oo ihan tarpeeksi. Mitä vittua? Ne ei tykännyt mun ja Marsu taktiikasta. Jep. Noin vaan silleen, ettei vittu ne keksi. Joo, se on ehkä ihan hyvä paikka lopettaa toi. Kokeillaanko me risk freiniin? Tai jotain muut? Moi, en mä tee, mulla on ihan sama näköjään. Massa has decided. And I shall leave you for the time being. Hyvästi, runkkuratsu. Rällätirää ja mit. Ratsu. Runkkuratsu. Rällätirää. Se on kiva kun välitetään. Runkkuratsu ripuliroista. Mitä näitä nyt on? Ripuliroista. Mitä näitä nyt on? Mä unohdin, mun Steamin profiilin nimi on Magic Master Seppo. Se on hyvä. Steam profiilin nimi. Mut I shall leave you. Moro. Hei hei. Kuka hostaa meidän peli? Kuka tän on yleensä hostannut? No mulla on näköjään laitoin vahingossa multiplayeri. Ei sillä ole väliä. Invaat vaan sitten. Rupesin katsoa tuot mun emassa keskustelua, että mikä vittu tuo karvaa tuolla on. Mitä? No katso tuota. Mistä? Steam keskustelu. Siellä on Heseäpä. Yhtämässä. Mäkin katsoin, mikä vittu! Miksi tossa muuten on hiuksia tossa alareunassa? Mä en tiiä. It's disgusting. It's fucking disgusting. Mä oon lähettänyt 28.6. Massalle Steamissa kuvan Heseäpästä. Elikkä... Mä näette noi historia. Ei mennä, ei sitä historiaa olemassa, siinä näkyy yleensä, oh. Kun sä aloitat keskustelun, niin... Se ei näy jonkun takia. Mä en yhtään enää muista, miten tätä peliä pelataan. En mäkään. Mut tähän on tullut pari tyyppiä lisää. Niinköhän ne unlokata. Millä me aloitetaan? Monsoonilla vai Rainstormilla? Aloitetaan Rainstormilla. Ei tässä ole, yksi tyyppi tähän on vaan tullut lisää. Mikä tuo toinen sitten on? En mä tiedä, joku mikä sulta puuttuu. Mulla on kaikki. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eikö niin, onko se melejäpä puuttuu mulle? Joo, tää sulta puuttuu varmaan tämä melejäpä. Mikä toi... Mistä ton Warlockin sai? Ai tää mikä mä oon. Niin. Sä tarvittit niitä vitun... Ei kun niin se piti ostaa siltä saakeli kristallin paskasta. Joo, se tyypit kristalli, niin. Mikäs se sitten on? Miten se tuon melejäpää sai? Mä en muista. En mäkään. Ei kun se oli se... Siinä on chanssi, että sä spawnaat semmosen tietyn portaalin. Ja sit sun pitää mennä, siinä on sun pitää hyppiä semmosia platformeja pitkin. Sit sun pitää uhrata se sun kyseinen runis, niin sit sä unlockkaat sen jätkän. Mut siinä on semmonen pieni chanssi, että sä pääset semmosen portaaliin. Okay.
Okei, okay. Sitten kun mä vielä muistan, miten ammutaan. What is button, what do? Onkohan tähän tullut uusia itemeitä? Mä tiedän, mulla ei oo itelläkään niinku puoliakaan itemeitä vielä. Et... Mä oon pelannut no. ihan vitusti liikaa tätä peliä. Vähän veikkaa, että on tullut, kun eikö tähän tullut koko uusi aluekin? Tuliko? Tällä ennen ollut jetpackin tällä tyypillä. Tää pystyy hoveraan nyt tälleen. Ah, pitäis pelata tätä peliä kyllä enemmän, mä heti muistan kuinka hyvä tää oli. Mä vaan jotenkin ihastuin tähän. Enää muista, että miten tätä peliä pelataan, vaan ihan vitun pihalla koko ajan. Koska mä tykkään, koska mulla on tosi paljon semmosia itemeitä, mitä mä tiedän, että mitä mut puuttuu. Se oli aina hienoa, koska kun sä unlockasit uuden itemin, niin se oli aina vaan semmonen fuck yeah momentti. Koska sitten täällä on etenkin näin jälkeen, nää jotkut itemit, mitä mä oon saanut tässä välillä, niin ihan vitun hullu. Tää on fucking pähkinä. Pitäisikö tehdä vaan sen laamataktiikka ja spawnaa bossi mahdollisimman nopeasti tässä? Se voi olla, joo. Todella täällä on kyllä ihan vitusti itemeet ja me vähän niinku tarvitaan kaikki kuitenkin. Tää on joku uusi. Tobas Brooch. Kenna temporary barrier on kill. Mikä vittu tuo? Bossi, mä näen jo bossin tästä näin. That's not good. Mun granaatit menee läpi tosta saatanan noista vihollisista. Why? What the fuck? Okei, okay, onks se joku uusi vihollistyyppi, tommonen jäähemmo? Kun se kuolee, niin se aiheuttaa sellasin jääkupolia, jos sä oot sen sisällä, niin se jää nyt paikalles. Ei, onks oi vittu, onks ne nerfannut tätä vitun engineeräjää, näitä granaatteja? Ei luuli, sehän se ollu ees mitenkään älyttömän hyvä. Oli, siis tää engineerihän oli paras soolohamo. Ai jaa. Koska nää granaatit jotenkin niinku, ei ne räjähdä, ei ne tee damagea nytte. Miten se engineeri oli paras? Koska sun turretit saa ne itemit kans. No niin, no se. Eli mulla oli yks. Mulla oli runi, missä mulla oli itseasiassa kaks semmoista vitun, miksi niitä mitä ne nyt oli ne Tesla-koilit. Molemmilla turreteilla oli yksi. Eli mulla oli niinku kolme kertaa kaksi Tesla-koilit. Se sanotaanko, että se teki maailman. Siis mullahan oli se mikä vitun 4 tunnin yksi runi. Jos muistat, että mä pistin niitä kuvia sit. Se vaan jatku. Eikö se vaan kuollu johonkin ihmeen tyhmä juttu? Joo, kun mä rupesin perseilee ihan vitusti siinä. Mähän huomasin, että sä pystyt kirjaimellisesti sinkauttaa itseäsi niinku skyboxiin asti tässä pelissä. Toimiikohan se enää? Massa tarvii itemeä, sillä ei oo yhtä. Ei, sillä on yksi. Siin sun takana on chesti. Oh, mulla näkyy taas toi liekkihommeli. Näkyy se jääpallohommeli. Näkyy jääpallohommeli. Jääseinähommeli. Milloin mä kutsun bossi? Nimmassa täällä on myös itemei. Tässä äsken se on se boksi, mistä voi ostaa. Tää. Tässä näin. Joo. Juuri tuo. No. Mä kutsun sen jonne.
There we go. Oh fuck, nyt mä en tietystikään saa avattua näitä. Onks tätäkin nerfattu? Mitä? Ampuks tää ennen vaan sille 5 palloa? Kerralla. Tää monster vai? Eiku tää mun tyyppi. Mä en tiedä kai. En mä... Kun eikö sä tähän pystyy lisäämään sitä määrää kyllä, mutta... Tätä on muutettu, miten tää granaatti toimii. Joo, se taas saadaan jonkun nerfi yhdessä vaiheessa. Ainakin mä muistaisin, että tuo granaatti meni ennen silleen niinku se lensi niin pitkälle, kun se vaan, jos sä laitoit sen kaares lentämään, niin se pystyy tampumaan niin, vaikka toiseen päähän kenttään. Nyt tää räjähtää joku parikymmentä metriä tän naama eteen. Oh! Joka hakee ite minne. Joku saa sen vitun kaverin itselleen. Ota massansa. Mä en muista kumpi se on niistä. Ei näköjään se. Näköjään sit mä otan sen. Mä olisin on... muistaa, että täällä olisi ollut muka jetpacki. Oh, se zone ei ole vielä muuten mennyt, kun kaikki ne lähtee. Joo, ei näköjään. Jotenkin tajusin, onks tossa. Toi granaatti muuten lataa paljon nopeammin. Se ei lennä läheskään niin pitkällä, mutta se lataa paljon nopeammin. Ti-ti-ri-ti-ti-ti-ri-ti-ri-ri-ri. Joku saa tulla yrittää tuota. Ottaaks te valmiit menee on? Olis mulla ollut hyvin narkoinen. On vielä chesti. Ai koskesi. No. Mulla on kyllä 4 lunarkoinia, mut sit taas toisaalta niin ei noista vitu lunarkoinia. Podeissa saa oikein mitään hyvää ikinä. Ei niin. Sieltä saa vaan ihan vitun riskiä, että me. Jep. No jos semmosia risk-reward-juttuja, niin niitä kannata ikinä. Pistäks mä menet eteenpäin? Joo. Eikö hetkinen, tuolla on venää, mä käyn hakemaan, tuolla on tommonen käyttäjä, niin mulla ei vielä yhtä. Ei oo mullakaan. Oh oh. Ei tuo on laatikko. Mä käyn nyt hakee sit äkkiä. Vauhtia poikaa! Hiljaa se oli avattu jo. Se näytti kiinni olevalta kun se on tuon kukkulan takana. Joo, mä voi krautsaa. Nolla kattoo 5 peliä. Mikä takia mulle musiikkeja täs? Mullakin katos. Joku kenttä vaihtu. No ei mulla äskeisessäkään ollu. Mulla oli äskeisessä. Nyt tajusin. Tää Nopsaa settings, audio. Mulla musiikkivolume jonkun takia oli ollu nollalla. Jos sä kuunnellu jotain biisiä tässä niin samalla on. Se voi olla joo. Mitä on musiikki kuulu? Just sopivasti. Sä laitot meilläkin musa päälle. Jep.
vaikka joku. Tarvin 3 kolikkeja. Mikä tästä tuli? Mikä tää on? Killing Enemy. Aa, niin joo, toi. Infusion. Mistä ne ohjukset tuli äsken? Ne tulee multa. Mulla on semmonen itemi. I have item that does that. What to do? What does it have the it? Animal. When I open thing, it does do. And it does do lot of damage. Mä unohdin, että mä tarvin tälle tota jotain speedy boosteja tai jotain tämmösiä tällä pärjää. Jep. Aika paljon defensive juttuja. Yes, toughness. Okei. Täällä on... Mitähän tää on tota... NRG... 3D-printeri. Se on tää jonkun tota... juomapullo, jossa lukee NRG. Energy. Eikö onko se vaan nopeutta? Eikö se vauhtia? Kokeillaan. Mä testaan yhden. Minkä se otti mut? Mä se otti toh. Joo, näköjään. Ei vittu, hei, tuolla on tommonen, millä pystyy vaikeuttaa bossi. Eikä se nyt vielä tässä vaiheessa niin paha olisi. Ei varmaan, mutta kohta mennään hardille. Okei, nyt mä oon vähän nopeampi. Mikä tää on? Ai. Luck is on your side. 57 leaf clover. Ah, cool. Ai. Eli mulla on mahdollisuus saada vissiinkin jotain parempaa kamaa. Anteeks, mut sanoiks just äsken 57 lehtinen apila? Joo. Etkö mukaan koskaan nähnyt? Ei. Mä löysin bossin sitten. Nice. Haluatko sä, että mä käytän tää vitu shrine? Mä annan mennä. Kun summonataanko me heti bossi? Joo, summonataan vaan. Se on nyt vissiin käytetty. Missä sä oot, Klo? Tuo, okei. Oh no, it's the worst. It's the worst kind. Gonna be interesting. Tää on mullekin varmaan siihen pahin justiinsa. Oh shit. Ai. Mhm. Ei, torehta. Oi saatana, että se sattuu.
Toi hyvä, jos noitten noin ihme pallot saa hajotettu. Ne kun ne räjähtää, niin se tekee niihinkin damake. Oh! Joks on kuollut? En mä tiedä, mut... Kaks on kuollut. Pakko mennä karkuun. Sattuu niin paljon. Oh fuck, mä kuolen. Vittu. Vittu, et noi sattuu. Tais kuolla, jep. Joo. Oletteko te ottaneet teidän itemit? Joo. Mars on ainakin ottanut. Puuttuu toinen ja toista kaikki se kaksi. Joo. Mikä tää on? Ah, monster logi. Okei, käydäs kaivele täältä nää vikat itemit nopeasti ja sit jatketaan matkaa. Tää on ihan hyvä. Väliaikainen lento. Miten yhtäkkiä mulla on vähiten? Tänä en mä tiedä, ehkä ookka. Mä pattaa suossa massan kanssa. Ja minkä? Itemis. Niin. Mä oon löytänyt yhtä. Ei tää oo enää mitään. Marus on viinut kaiken. It's all empty. No kyllä ihan kiva, kun ne on antanut tälle jetpackin. Nyt tällä on paljon helpoin välttää tosta fall damagesta. Tää kestää, niin nyt näkee ikuisuuden. Mä voin vaan liidellä täältä ylhäällä. Hei massa. No mitä? Näksen mut. Sä tipuit alas. Enkä tipu. Eikö hetkellä sä tiput hyvin hitaasti alas? Hyvin hitaasti. Mennään. Let's go. Otherwise we will be cooked. Me mennään very hardilla. Ihan easy. I have the cooks. Mikä vittu, tossa on joku erikoisboksi, what the fuck? Onko se aika? Eikö ni... Ei, ai vittu. Eikö joo, no on vaan niitä kalliimpia. No kato laittanut nyt ton näköisiin. Aa. Nää aiemmat ei ollut kauheemmin minkään erilaisen. Ei, no niin, ne oli vaan isomman kokoisin. Niin.
Täällä on tämmönen vitu 3D-printeri, josta saa sen tuplalippaa. Mä en muista mitä se teki. Ja 3D... Lisää secondary... Sarge. Hei, se olisi meikäläisellä aika hyvä. Ja sit toi stikipomppi 3D-printeri. Miksei mulle voi koskaan spafnaa? Wait, mut nyt tässä on joku erillinen, erilainen merkki tässä vitun... What the fuck? No. Onks ne muuttanut sitä silleen, että ehkä se niinku kertoo, että mitä sieltä on tullu... Vois tulla niinku? Maybe. Jesus Christ, mitä täällä tapahtuu? Apua. Kaos. Pony. Täällä on 3D-printeri, jossa on Shell-juttu. Ei, en mun tota pian... Vittu. Veripussi. Tässä on joku tämmönen merkki. Joo, ne on muuttanut näitä bokseja jotenkin. Kiitos on. What is this? Healing past. Vittu. Massa kuoli. That's pretty bad. Unlucky. Onko se löytänyt bossi? Joo, se on tässä mun alapuolella. Pitäisikö meidän kohta kutsua se? Eikä voi kutsua se. Älä vielä, älä ihan vielä. Haluanko sä tsekkaa mitä täällä on? Mitä tuo duuna on tuo? Voinko mä kutsua sen? Joo. Oh hei, me päästään nimenomaan just semmoseen satanan portaaliin, missä pystyy uhraamaan itsensä. Oh. Saa se hahmo. Oh fuck, se on tommonen. Ai, mun pitänyt hypätä tällaisen viereen.
Oi vittu, onkohan ne nerfannu näitä vihreät paskiasi? Ainakaan tunnu siltä. Sit. Pitää varmaan hetkellä sitten juosta karkuun. Ei! Mä oon tulessa. Lennä poikaseni. Oho, mulla on lähtee henki. Ei, toivottavasti ei. Mihin se on tossa? Mä vittu poltan sen perseen, eikö nyt sen peniks? There we go. Toi Blue Portal on semmonen... Vai hetken, olis Blue Portal vaan se ihan normi... ...paikka? En mä muista. Olis Blue Portal vaan se vitun... Mennäänkö me sinne nyt ihan huvikseen kattoo, koska mä en muista, että olis Blue Portal sen normipaikka vai oliks se vitun... Eikö se taisi olla vaan se... Tää Lunarcoin juttu, eikö se ollutkin? Voidaanhan me kumminkin käy kattoo. Joo. Tuolla on tota vielä itemejä pari. Okei, okay, missä? Tuolla ylhäällä, missä mä kävin. Fuck. Oo, sä sait ton. Ton avulla sä pystyt nimenomaan sinkauttelemaan itteesi ihan vitusti. Koska sulla voi olla semmonen, että sä saat... Sit kun sulla on... Noi. Kato. Sä pystyt tolla käytännössä, kun sä teet se oikein, niin sä pystyt posauttaa itteesi vittu skyboxiin. Sit kun sulla on pari noita, sulla on niinku... Mulla oli esimerkiksi 3 kappaleet noit lintui. Niin... Sit mä vaan niinku... räjähdin käytännössä aina. Mä hyppäsin. Tää on vitu huvittavaa. Eikö hetkinen, käytitkö sä... Eikö niin sä käytit tätä platformia, mutta... Kun eikö toi lintu tehnyt sen, että sä niinku tavallaan boostaat eteenpäin silloin, kun sä hyppäät? Joo, tekee. Joo, niin tolla sä pystyt. Jos sä hyppäät ton avulla, tommosen niinku seita, ainakin silloin, jos sä hyppäsit ton avulla silleen, että tässä on tämmönen niinku ylämäki tavallaan, tämmönen pieni ylämäki, niin sit mä vaan sinkouduin ilmaa. Vähän tuuvittoo. Silleen monta kertaa tavallaan niinku hyppäät vaan spämmät spacea tommoseen ylämäkeen, niin sit mä vaan vittu levisin. Tos mä en tiedä, että miten se tolla toimii sitten, kun tollakin on tommonen... Jetpack. Very useful jetpack. On täällä vissi jo kaikki otettu. Täällä on ainakin tämmönen. Ei oo vihollisia, niin ei oo raketit tee mitään.
Nice. Mun puolesta voidaan varmaan ainakin mennä. Joo. Varmaan massankin puolesta voidaan mennä. Joo, varmaan. Oh fuck, täällä olisi ollut vielä. Shit. Tuleet. I don't need the fucked up. Joo, monta joo, tää oli vaan tää. Monta lunarkoinin sulla on maassa? Mistä mä näen? Vasen ylälaita se lila. 11. Hei, sä saat ostettua se karakteri. Eikö se ole 10 se hahmo? Joo. Jei. Eli ihan hyvä. Mitä tää vitun pasuuka teki, muistaaks tää? Mä muistan vaan, että se oli ihan vitun hyvä. Onko se vaan, että kaikki iskut räjähtää tai jotain? Ei vittu, mä menetin molemmat mun double jumpini. Okay. All your attacks explode, okei. Okay. Joo, toi oli ihan hyvä. Mä saisin kuitenkin semmosen varmaan. Miten nää toimi? Se nää ottaa aina siitä, siis nää ottaa vihreitä itemeitä itteensä ja nää ottaa niinku valkoisia. Niin, mitä teki? Niin, mietit, että mitä tää tekee, joka tässä reforken päällä on. Se on vaan meidän sitten reforken. Kiitto. Oh, jee. Yeah. Pois sieltä päästä. Olis näistä mitään hyötyä? Mä en tiedä mikä tää on. Uskallaks mä ostaa tää? Eiks tää Beetle muuttanut sun kaiken helan käytännössä armoriksi? Mä kokeilen tätä potioni. Paineltonic. Gain a massive boost to all stats, chance to gain an affliction that reduces. Tää on käyttöitemi. Kato. Joo. Mä en muista mitä nää... Tää teki jotain, tää hidasti jotain tää tyyppi. Tääkin on käyttöitemi mun mielestä tämä. Se aiheuttaa semmosen slow fieldin mun mielestä. Tätä mä en muista mikä tää on. Tää mun mielestä muutti kaiken sun helan shieldiksi. Chance to gain an affliction that reduces. Toi on kyllä niin vitu. Onks toi nyt kertakäyttöitemi vai? No mä kokeilen. Ei kai. Okei. No ainakin mä muutun siniseksi. Joo, olettaisin, että se boostas kaikki mun, kun mä oon näin nopea yhtäkkiä. Joo, tässä on 60 sekunnin cooldown. Ostitko sä sen uuden hahmomassa? Joo. Osti. Lähdetään pois. Me ollaan jo ICUs. Kato vaan. Musta tuntuu, että mä tuun niin tappamaan itteni tällä vitu itemilla taas. Jep. Ei mulla muutenkaan mikään kauhean hyvä. Big boy! Kaks big boyt!
kokeillaan. Okei, nyt mä taisin saada boostin. Todellakin, kun mun HP nos. Vittu! Mä en kyllä pysy hengissä millään enää. Vittu, rip. Mikä tekee enää, kun sä avaat jotain sieltä lentoraketteja? Koska mulla on semmonen itemi. No eikö se on joku... premium booster, jonka Marsu osti. Jep. Löysin bossi. Mä en tiedä mikä toi on, mut mä otan sen. What? Critical strike heals you. Oho, mikä tää on? Tää on joku uusi botti. Vahingossa otin se. New bot. New Psybot. New bot. Nee. Tänä sit kun mä otan boss. Me ollaan ihan jostain coming for you. Pari, tuolla on pari vielä tota... juttuu, mitä voisi ottaa. Mä oon kyllä nyt veikkaan, että ready. Tää varmaan mahdollisimman nopeasti vaan se kossi. Joo. Mä en oo ihan sen vieresenä. Are you ready for a miracle? I'm ready. Okei, okay, otetaanko se? Joo. Voi penis! Ei tätä! Miks tää? Oh shit, mä lennän! Nyt sattuu. Se on kaks. Oh shit. Se on muuten ihan hyvä, että ne pyörii tossa sun ympärillä, kun mun on paljon helpompi ampua niitä. Mä oon samaa mieltä. Ihan vitu hyvä. Oh shit, nyt syppäs suoraan mua päin.
Okei, okay, yks on kuollu. Molemmat kuollu. Oon, no, kato vaan. Ei jätä ota tonne. Otas sä se toinen, koska mä otin viimeksi kaks. Oh. Ei, massa pääsee taas. Jee. Yeah. Se just saapu paikan. Joo. Mass distraction has died. Mä kyllä varmaan näillä heloilla. Matrix Reikkelin. Paljon sulla on? 1200. No. Eikö niin, että oli se tankki? Mulla on 737. Mulla on 800, ei kun yli 900 ainakaan. Mut vaan puuttuu noita upgrade. Jesus, tuo teki damakea. Oi. Mikä tää on? Turnin... Okei, okay, tää oli toi. Täällä on use itemi. Meidän seinää kirjapuolta. Muistamassa ottaa niitä upgradeja kans, mitä sä keräät, kun avaat tuolta. Mä aloitan nyt. Tossa on toi, minkä sä avasit, ja se on ollut siinä vaikka. Holy shit. Vittu, täällä on paljon porukka. Hyi vittu, täällä saa bossin vaikeammaksi. Oh no! I'm frozen! Vaikeemmaksi, elikkä niitä tulee enemmän. Jep. Kyllä ne on vaikeampia ja ne ottaa aina enemmän lämää. Ja... en tiedä mistä mä otin noin paljon damakea, mutta... please do not. Please donut, please my donut hole. Eikö sulla muka sellaista? Ei, se otti mun ihan speed boosti. Oh well. Okay, missä se bossi oli? Tossa, okei. Okay. Pitäisikö se ottaa ihan just... joo, ei ihan vielä, odotellaan hetken aikaa. Mä...
mun Richard saa toi mun turrettin. Paiskaan ne siihen mikä vielä. Mikä taas Rainer Woods jo? Eikö se hiilaa? Aa. Täällä on massa tämmönen hiili-itemi, jos sä haluut sen. Otaks mä ton hei bossi nyt? Joo, mun puolesta. Ei mun tilanne parane tästä yhtään. Oh fuck. Oh no. Jaap. Lama lama. Lama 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 tuli ja kaikki kuolee. This time in Africa. Mä edes on kattonut sille keskelle, että kyllä ensin mä en tykkää siitä, mitä mä näen. Ei kai se nyt niin paha oo. Siinä on yksi melkein kuollut. Noin, yksi on down. Ei tykkää, kuinka paljon näitä pikkupaskoja yhtäkkiä kertynyt mun ympärille. Ah, se ampuu mua! Ei! Ei! Vittu, että oli lähellä. Oh no, no keskeytä se! Me piilo. Hullu mies. No niin, mä oon, että mulla on tää boosti. Oh, ihanaa. Jätän massallenne. Mikä toi se on toi kultainen? Mä en muista. Se on joku hiilijuttu se on kyllä, mutta... Mä muista tarkalleen, että mikä. Boosts health and regeneration. Se on ihan buono. Mennääks vaan suoraan? Joo, mennään vaan. Eikö me ollaan nyt käytännössä menty? Joo, me ollaan yksi luppi menty jo. Tuleekohan nyt uusi alue? Ei. No, no hello. Ok! Oh! Ja mukavaa, että se näin alkaa. Ota se vittu heti alkuun, niin susta ei oo mihinkään. Vittu perseikö. Wow. Reijälläkin on tunteet. Niin, kyllä se. Tuntuuko sinne äänkeä tämmössä sähköpallo? Tai sieltä äänkeä ulos sähköpallo. Niin, ihan normaali.
vielä kuollu. Hyvä minä. Olemassa. This is true. It's very nice. Mass distraction has died. Mikä vitu sniperilli iskut noi oli? Jesus fucking Christ, kun ne teki damakea. Sniperismo. Vitu sniperismo, saatana. Sniperismo. Mä löysin bossi. Kiitsi. Joo, mä löysin marso-itemi, mutta mä kerkisin vahingossa ottaas. Tää oli sun turreteille se hiilausjuttu. Joo. Teddy. Oh, täällä on tämmö iso boy. Täällä on standing still juttu. Mä en itse tee sillä mitään, niin kannattaa tulla hakea tästä taas semmoinen. Mistä voi valita? Holy shit, tää heittää mut korkealle. Tää oikeestaan ehkä mä otan sittenkin sitä to... Au! Okei, okay. Fuck this shit, mä lähden pois. Tää sattuu! Fuck this shit, I'm out. Tuossa on semmoi... Double magazine buffi jutteli. Jutteli juttu. Lennä no. Pois. Mä sanon. Fly away! No. Oliko sulla se vitu mikäli perhospaskaa, koska se on ihan vitun hyödytön oikeesti. Ja se, et sä osaat lentää. Niin. Kui? Sä et pysty liikkuu tarpeeksi nopeesti, niin kaikki jolla on joku vitu laserbiimi ja mitä tahansa, niin ne osuu sut sieltä, ampuu sut sieltä ilmasta. Ei, mun perässä tuli tommosen ihmeen kello, se ihmeen bobu. Leisi mua päin. Okei. No siltikin, niin se on, mä en tykkää sit just sen takia yhtään, kun sä oot niin hidas sen kanssa, niin kaikki vittu osuu suhun. Holy shit. No. Yeah. Pulti! Vittu mä haluun nyt tuosta eroa. Vittu rasittava paskiainen. Noi. Pitäisikö meidän kutsu toi bossi jo? Kyllä varmaan ihan kohta mä kierrän täältä nopeasti vielä. Vittu nää tavallaan boosti. Oh no. Oh no. Ei me voidaan saada bossia vaikeammaksi. Bossin luona nyt. Okei. Ota vaan se. Kyllä tosikään tää bossi on. Nice. Malachite. Well, this is nice.
Christ. Oh. Se osui podkuriin. Oi saatana, ei! Kuoliks? Jep. No. Viperi ilmas. Jotain muhu osu, en osaa sanoa miten. Vittu, olispa mullakin ollut tommonen lintu, kun se ois pelastanut. Mutta... Mulla on plus 300% tota movement speedia tällä hetkellä. Jep, movement speedi on yksi tärkeimmin. Mulla ei pahemmin ollut. Mulla oli muuten tosi hyviä itemejä. Mikä on, minkä takia onkin. Moin harmi. Oh shit. Kohti joku pallopylly. Etu. Jee. Mikä näistä on se oikee? Ne kaikki, en mä varma. Eiks tää oo tommonen niinku kollektiivinen? Joo, vissi. Vai onko se toi, onko se toi vihreä itse asiassa? Voi olla. Mit? Miinus 761. Vittu boom. Fox. Herran jumala. Jumalauta, se sattuu. Kills 339. Wow. Damage dealt 696,000. Huhhuh, oli siinäkin vittu. Hervasa pussi. Hervas. Dirty, hurting pussy. Why was it hurting? It was full of spikes. Oh no. It sounds quite unpleasant. Server has shut down. Massa has shut down. Onko massa ihan uni? Mä oon ihan vitun död. Massa ihan unioni. Mä oon ihan onioni. Me ei päästy uutta kontenttia testa. Ja nyt se tulee laama. Rulla kebab! Laama voi ottaa mun sipulini. Hyvästi.